terve! Mikä oli pojalla mielessä?
Vitu mulkku. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä?
Nyt kyllä yks kyrvä syy. Ah, no ehto möllykkä tää sinullekin. Vai vai, tuos mä en oo pillan tuo maijot kuoppiin. Ei nää kesämökkiläiset, kun ne ostaa pelkästään makkaraa ja kaljaa, niin... Tässä... Villatuu kaikki nämä muut tuotteet, kun ei niille kelepo oikein mikään muu. Kun ei edes maito ei ole kukkaan nykyään. Pelkkiä kun... Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen.
Kujen kevä. Se fleetari täältä korjaamolta. Se sun tilaus, niin mä oon se on nyt hoidettu, että... Thank you.
Mm-hmm.